Ollaan Kallen kanssa tehty valtava määrä Olipa kerran elämä -ohjelman jaksoja. Mitä sä oot, Kalle, oppinut tähän mennessä? Mä oon oppinut muun muassa, että missä meritähden pyllyreikä sijaitsee. Sekä sen, että pikku maksamato on eläinkunnan Jeesus. Tässä on eturivin tähtiä Suomen viihdetaivaalta, muun muassa Viivi Pumpanen, Jaakko Saariluoma, Jarppi. Kun meillä on tieteilijöitä tässä ohjelmassa, kun se on se erilainen juttu tässä. Meillä on muun muassa Kari Enqvist, Sini Merikallio, Mikko Möttönen. Tällaisia nimiä, jotka ennen ei ollut Comedy Panel Showssa. Olipa kerran elämässä mä oon päässyt muun muassa kävelemään kananmunien päällä. Ja... Mutta sä oot päässyt käyttämään tulitikkuja. Joo, sitä en saa normaalisti kotioloissa. En saa tehdä. Siis me ollaan pelailtu magneettien kanssa. Vesi-ilmapalloilla. Mä en mitään muuta tarvitse kuin nää tiedot mun elämään. Olipa kerran elämä. Alkaa keskiviikkona 25. tammikuuta kello 8. Maikkarilla.